Mun nimi on Sarjanne Sipola ja olen töissä Varmalla ja hoidan meidän asuntosijoitusliiketoimintaa. Varma on nimensä mukaan työeläkevakuutusyhtiö, eli se on meidän ydinliiketoimintaa. Tehdään tietenkin ensisijaisesti sen parissa töitä, mutta siihen liittyy myös tämä sijoitustoiminta ja osa tätä sijoitustoimintaa on myös nämä kiinteistösijoitukset. Me luotiin tämmöinen konsepti näihin viihtyvyysparannuksiin, mikä tarkoittaa sitä, että se kokonainen kohde nostetaan paremmalle laatutasolle ja etittiin siihen semmoista tahoa, joka sopisi pitkäaikaisemmaksi yhteistyökumppaniksi, jonka kanssa saadaan sitten sovittua selkeät pelisäännöt ja joka ymmärtää sen konseptin ja meidän tavoitteet. Eli kun tosiaan me omistetaan aika paljon asuntoja, tämmöisiä kokonaisia kerrostaloja, niin Renevo sit auttaa meitä sen tason parantamisessa. Eli lähtökohtaisesti meillä on sekä yksittäisiä asuntoja, kun ne vapautuu, mitä remontoidaan, että sitten kokonaisia kohteita, mitkä laitetaan kerralla kuntoon. Yhteistyön luonne on sellainen, mikä on ollut kyllä positiivinen yllätys, että heillä on semmoinen proaktiivinen suhtautuminen ja ollaan helposti yhteydessä ja kysytään, että mitä voisi tehdä paremmin ja mietitään sitä konseptia, että mikä toimii ja millä tavalla ja näin. Ja he kyllä antaa etenkin siinä alkuvaiheessa omaa asiantuntemusta, mikä on meille tosi tärkeää, että saadaan yhdessä muodostettua, että mitä hanketta tehdään ja millä tavalla se kannattaa toteuttaa. No voisin suositella erityisesti ehkä nimenomaan sen takia, että tämä yhteistyöasetelma on niin helppo, että on helppo olla yhteydessä, sopia asioista. Heillä on hyvä ymmärrys siitä, mitä me investorina tarvitaan, niin sen kautta on ollut helppo käynnistää hankkeita ja sitten läpiviedä niitä ja myös jälkikäteen vähän palata siihen, että miten ne meni.